Täällä on akkutesti. Wattcyclen 628 ampeerinen. Toi hirveän kokoinen mukana tässä ja mä näen täältä tosta akusta live-dataa. Avaamme täältä nyt Wattcyclen appin. Testata sekin. Nyt kulutus on 20 ampeeria. Toi on pykälässä 3/5. Ja 286,3 wattia. Vähän heittelee. 286,3 neloselle. Otetaan ihan tosta ykkösestä. Mennään. Elikkä uisteluvauhti. Voidaan tarkistaa sekin tällä kombinaatiolla, kuinka lujaa mennään. Tällä vauhdilla 155 wattia. 24,7 tuntia. Eli saa uistella niin kuin vuorokauden putkeen. Ja jos et ole usko, niin mä näytän. No näkyy se täälläkin kamerassa muuten. Mulla noin, 1, 2, 12 tuntia, 4. pykälä, 420 wattia, 9,5 tuntia ja sitten täysillä. Täysillä kun vetää, niin 960 wattia kuluu teho, että on tää vähän tehokkaampi, mitä ne ilmoittaa. Että aika vehe, niin nyt on jo 8. 8,2. 8,3. Tää menee reilusti täysiä tällä 3 hengen kuormalla, niin sanotusti. Kun tämä on yksi täällä. 3 aikuista. Palaan sinne nyt tonne 5 tuntia se näyttää nyt, 5,2 tuntia. 99 pinnaa on tällä setillä, niin uistelunopeus tuntuu oikein sopivalta. Siellä 3. Just johonkin asuntoautoon, matkailuvaunuun, kesämökille.